tiedän näin kaikki. Häviäks mä? No niin, Riku hetkiä sitten mun. Mä en juo vettä. I'm not gonna drink anymore. You wanna picture me? I'm not fucking gonna lick this. Jontun vuoro. Mä oikeesti itkän. Tässä on tikku. Vauhtia nyt sunkin. Osuuks sä äsken älä? Noniin. Noniin, niin ala se. On mullakin tästä tikusta vielä. Mun hampaat tärisee taas. Mun alahuuli tärisee. Kuka meinaa tuo? Mene vessaan. Taas tää vitu. Mene vessaan. Jäänkö mun alahammas heiluis? Oliko maito mitään? Mun koko suu tärisee. Mä en tiedä näkeekö sitä. Ei se niin paljon lähde nyttä, muuta kuin toi alku. Paitsi et mulla on elohiiri silmässä, mulla on elohiiri poskessa ja mun koko suu tärisee. Nyt se tärinä tuli mun käteen. Not bad. Voidaan ottaa lisääkin. Okei. Tää ei se kaavat nenää. Ota Riku eka. Pitää rikkaa. Tällä kertaa sä eka. Niin. On huono olo. Ei kun oikeesti, mut mä vedän tää silti menemään nössö paska. Niinku mit? Niin. Vittu sitä sun sormesta. Tänne Brit. Kaavabunga. Mä meinasin koskea sitä. Suu auki, suu auki. Blowjob! Suu auki. Kieliä sillä. Kieliä sillä. Ruskea. Ei oo Kieli. Not so bad. Kootaatte. Ei tässä ollut niin paljon enää, niin ei se tee mitään. Your turn. Ja Jonttu on jo tottunut tähän nyt. Your turn. Mä yrittäisin, että sillä tätä kaadaa tuolta kamerasta. Tää kuivuu. Then fucking eat it. Noin mitään kynnen alta noin kaikki paskat. Siinä oli paljon vähemmän, kun ei tää polta enää. Vittu lisää saatana. Mitä vittua? Y-T. Noniin, kuvaa. Vittu tässä on paljon. Silmät ihan pyöreänä, katsokaa kamera. Ei. Ai vittu. Tää tuli taas käteen tää. Oh my god.
Vittu.